Jumalan manifestaatioksi. Meaning, tarkoittaen, when that established agency, että kun tämä perustettu edustusto begins to execute the agenda of God on the earth, alkaa toteuttamaan Jumalan ohjelmaa maailmassa. What you see, niin mitä näet, is called, sitä kutsutaan, manifestation, manifestaatioksi, of God, Jumalan manifestaatioksi, which means, joka tarkoittaa, it shows you, se näyttää sinulle, the power, the life and power of God in that agency. Jumalan voiman tässä asiassa, tässä edustustossa, kaksi asiaa. Two things. Kaksi asiaa. When now he establishes an agency, kun nyt hän perustaa tämän edustuston, and that agency begins to operate under the specific anointing for that job, that duty. Ja tämä edustusto alkaa työskentelemään tämän spesiaalin voitelun kanssa, joka on tarkoitettu tätä ohjelmaa varten. Then you see, niin sitten näet, the life of God, että Jumalan elämä, and the power of God, näet myös Jumalan voiman in that person, tässä henkilössä, in that agency, tässä edustustossa. And I told you, ja minä kerron sinulle, that based on that manifestation, which is the light and power of God in that person, että perustuen tähän manifestaatioon, joka on Jumalan elämä ja voima, when he's doing those things, kun hän tekee näitä asioita, the mission of God, tässä henkilössä, based on that amount of life and power of God that is released when that mission is being done on the earth. Eli perustuen tähän voimaan ja elämään, Jumalan voimaan ja elämään, joka vapautetaan. You can almost tell, niin voi melkein tietää, how close that agency is working with God. Kuinka lähellä tämä edustusto kävelee Jumalan kanssa. Oh, these are mighty words. You can almost tell, voit nähdä sen voitelusta, how close, kuinka lähellä, that agency is working with God. Tämä edustusto kävelee Jumalan kanssa. Meaning, tarkoittaen, how holy, kuinka pyhä. Because God is holy. Koska Jumala on pyhä. Is holy. Jumala on pyhä, niin kuinka pyhä hän. So listen to this now. Kuuntelehan tätä nyt. The second way in which God achieves his agenda on the earth, se toinen tapa, jolla Jumala täyttää tämän ohjelmansa maailmassa. The second way in which God achieves his agenda on the earth. Eli se toinen tapa, jolla Jumala saavuttaa hänen ohjelmansa maailmassa. Depending on the gravity of that agenda. Joka liittyen siihen voimaan tässä ohjelmassa. Then God can decide to come down himself. Niin Jumala voi päättää tulla itse alas. Himself. Hän itse voi tulla alas. Everybody focus on me now. Kaikki keskittykää minuun nyt. I'm going to describe this very carefully because I need to give the message today, but this is important for you to understand it. Nyt kuvailen tätä hyvin tarkkaan, koska minun täytyy mennä tähän sanomaan, mutta nyt kuvailen ensin tätä hyvin tarkkaan. What I'm saying is this. Se mitä sanon on tämä. For example, for the rapture of the church. Esimerkiksi seurakunnan ylöstempaus. It is so important. Se on niin tärkeä. That God has to come down himself. Että Jumala tulee tulla alas itse. Said that if you read the book of 1 Thessalonians chapter 4. Että jos luet ensimmäisen Thessalonikalaiskirjan 4. We are not reading it here. Emme lue sitä nyt tässä. Because I have a message for the church here. Koska minulla on sanoma seurakunnat täällä. I'm just building you now. Minä rakennan tätä nyt. Said that if you read 1 Thessalonians chapter 4. Että jos luet ensimmäisen Thessalonikalaiskirjan 4. If you read 1 Thessalonians chapter 4. Että jos luet ensimmäisen Thessalonikalaiskirjan 4. Verses 16 to 17. Jakeet 16-17. Don't read it, we are not reading. Ei lueta sitä nyt. Don't mess up people here, it's not for Kenya. Now listen to this, when you read 1 Thessalonians chapter 4, verses 16-17. Kun luet ensimmäisen Thessalonikalaiskirjeen 16-17. Jakeet 16-17. This is what you hear. Tämä on se, mitä kuulet. You hear him saying. Kuulet hänen sanoman. For the Lord himself will come down. Että Herra itse tulee alas. Meaning he cannot send anybody else. Tarkoittaa, hän ei voi lähettää ketään muuta. That agenda. Tämä ohjelma. Of coming to take the church. Joka tarkoittaa seurakunnan ottamista. That agenda of coming to take the church. Tämä ohjelma, joka liittyy seurakunnan ottamiseen. Is so important to him. On niin tärkeä hänelle. That he has to come down himself. Että hänen täytyy tulla alas itse. That's why the Bible says. Ja tästä Raamattu sanoo. For the Lord himself will
että Herra itse tulee alas. With a loud command. Suuren käskyhuudon saattelemana. With a trumpet of God, the voice of the archangel. Pasuunan huudon saattelemana ja arkkienkelin saattelemana. So you understand me now. Joten ymmärrätkö minua nyt? So there are two ways in which God visits. Että on kaksi tapaa, jolla Jumala vierailee. To execute his agenda. Toteuttaakseen hänen ohjelmansa. One of them, an authorized agency. I mean authorized. Tarkoitan tätä laillistettua edustustoa. And then he gives that agency the anointing. Ja sitten hän antaa tälle laillistetulle edustustolle voitelunsa. And that agency is now able to execute that mission of God. Ja tämä edustusto pystyy nyt toteuttaa tämän Jumalan ohjelman. And when he's executing that mission. Ja kun hän toteuttaa tätä ohjelmaa, you will see the manifestation. Niin tulet näkemään tämän manifestaation. Of the life of God. Jumalan elämän. And the power of God. Ja Jumalan voimasta. In that agency. Tässä edustustossa. Now look at this now. Nyt kuunnelkaahan tätä. But when God himself comes down. Että kun Jumala itse tulee alas. Instead of the anointing. Sen voitelun sijaan. You don't see the anointing. Sinä et näe sitä voitelua. Instead, sen sijaan. You see the glory of God. Näet Jumalan kirkkauden. Hallelujah. I just wanted that to be clear to you. Haluan tämä selvä teille. Because I wanted to bypass it, but I thought that today's church is too modern. I may need to teach them this. Tajusin, että tämän päivän seurakunta on niin moderni, niin minun täytyy vain niin opettaa tämä heille. So this is the glory of God, this one here. Joten tämä on Jumalan kirkkaus, tämä tässä. So when the glory of God comes. Joten kun Jumalan kirkkaus tulee. When God himself has come. Jumala itse on tullut. To execute the purpose. Toteuttamaan tämän. For example, in the book of Isaiah 19 verse 1. Esimerkiksi Jesaja 19 jae 1. I am so blessed to be in Finland. Olen siunattu olla Suomessa. Hallelujah. Hallelujah. We are going to make serious gains during these 3 days. Saamme paljon voittoja näiden 3 päivän aikana. And then revival will come. Ja sitten herätys voi tulla. The same prophetic time declared revival for Kenya, sent by the Lord, and the same time sent by the Lord has declared revival in Finland. Sama profetallinen kieli, joka on julistanut herätyksen Keniassa, julistaa tämän herätyksen myös Suomessa. I don't know why you were not given this already. These are normally given earlier, right? Nämä yleensä nämä CD:t jaetaan tässä alkuaikana. So the DVD is there to tell you which way the Lord wants to take the church. They're there. Eli nämä DVD:t ovat ilmaisia, nämä kertovat mihin hän suuntaan Herra haluaa viedä seurakuntaansa. There is no selling of DVDs in this ministry, in this mission, in this ministry, in this meeting. Tässä palvelustyössä, tässä kokouksessa emme myy DVD:tä. I say so because there is a lot of selling in the other. Sanoin tämän, koska niin paljon myydään seurakunnassa asioita. Hallelujah. Hallelujah. Now listen, precious people. Kuunnelkaahan kallisarvoisa. Now you understand. Nyt te ymmärrätte. That sometimes God himself has to come down. Että joskus Isä Jumala itse joutuu tulemaan alas. When the gravity is so heavy for that mission. Kun painoarvo on niin painava tässä missiossa. For example, when he came to reveal his plan for deliverance for mankind. Esimerkiksi kun hän tuli näyttämään hänen suunnitelmansa ihmiskunnalle. When he came to give the blueprint, the master plan for delivering humanity, he came to meet Abraham himself. Kun hän tuli antamaan alkuperäisen suunnitelman ihmiskunnalle, niin hän tuli kohtaamaan Abrahamin itse. Himself. Itse. So sometimes the mission is so powerful that he has to come himself. Joten joskus tämä missio on niin voimallinen, että hänen tulee tulla alas itse. Even when he came to judge Sodom and Gomorrah. Jopa silloin, kun hän tuli tuomitsemaan Sodoman ja Gomorran. He came himself. Hän tuli itse. Hallelujah. Hallelujah. So now let us begin today's message then. Joten aloitetaan tämän päivän sanoma. So listen, precious people. Kuunnelkaa kallisarvoisat ihmiset. With all love. Kaikilla rakkaudella. I say this. Sanon tämän. Very carefully focus now. Keskittykää hyvin varovaisesti nyt. When the Lord came to speak to Moses about the midnight hour. Kun Jumala tuli puhumaan Moosekselle keskiyön hetkestä. We are going to do a lot of borrowing from there today to understand what he has come to say about the midnight hour. Niin tulemme käsittelemään paljon tätä, mitä hän tuli sanomaan keskiyön hetkestä. When the Lord came
to speak to Moses, the children of Israel were under a lot of distress, a lot of distress. Kun Jumala tuli puhumaan Moosekselle, niin Israelin lapset olivat hyvin niin kuin paljon tällaisen stressin alla. A lot of distress was happening. Se oli paljon niin kuin kauheuksia tapahtumassa, ahdistusta. And so, joten, focus on me now. Keskittyköhän minuun nyt? Because they cried out to the Lord. Koska he huusivat Jumalan puoleen. Then the Lord talks to Moses. God the Father himself comes to talk to Moses. Niin sitten Isä Jumala itse tulee puhumaan Mooseksen kanssa. And when he speaks with Moses, ja hän puhuu Moosekselle. Listen what he says. Kuuntelehan mitä hän sanoo. He says, I have heard the cry of Israel. Hän sanoo, että olen kuullut Israelin huudon. And I've decided that I want to deliver Israel. Ja olen päättänyt, että olen tulen vapauttamaan Israelin. And he said, ja hän sanoi, and because I have decided I want to deliver Israel, että koska olen päättänyt, että haluan vapauttaa Israelin, go tell Israel, niin mene kertomaan Israelille, that when I come, että kun minä tulen, it must be at the midnight hour. Niin se tulee olla keskiyön hetkenä. This is very powerful. Can I repeat this? Tämä on hyvin voimallista. Voinko toistaa tämän? I have decided I'm coming to deliver Israel. Olen päättänyt, että minä tulen vapauttamaan Israelin. But God tell them. Mutta mene kertomaan heille. That if I come to deliver them. Että jos minä menen vapauttamaan heitä. It will be at the midnight hour. Se tulee olemaan keskiyön hetkenä. Number two. Numero kaksi. And if it will be at the midnight hour. Että jos tulee olemaan keskiyön hetkenä. Then you must tell the house of Jacob. Niin silloin minä täytyy kertoa Jaakobin huoneelle. Be prepared for the midnight hour. Että he valmistautuvat tähän keskiyön hetkeen. That's why I say today's message, the title is the midnight hour. How to prepare for the midnight hour. Tästä syystä sanon, että tämän päivän sanoma on keskiyön hetki. Kuinka valmistautua keskiyön hetkeen. Halleluja. And so, listen to this now. Joten kuunnelkaahan tätä nyt. Yes, just sit down please if you don't mind to. People are moving around. Istuutukaa alas ystävällisesti. Can everybody focus on me now? I'm moving on now. Voitteko keskittyä minun hetkeen? He's saying. Hän sanoo. That if I am coming to deliver them at the midnight hour. Että jos tulen vapauttamaan heidät keskiyön hetkenä. Teidän. Niin kerro heille. There is a way they must prepare for the midnight hour. On tapa, jolla heidän täytyy valmistautua keskiyön hetkeä varten. Number one. Numero yksi. They must sacrifice the Passover lamb at the midnight hour. Heidän tulee uhrata pääsiäisuhri keskiyön hetkenä. Now I'm beginning the message for today. Nyt minä aloitan sanoman tälle päivälle. They must offer. Heidän täytyy tarjota. They must offer the Passover lamb. Heidän täytyy tarjota, uhrata pääsiäisuhri. Number 3, 4. He says, when they offer the Passover lamb. Kun he uhraavat tämän pääsiäisuhrin. They must take the perfect blood of the perfect Passover lamb and apply the blood. Heidän täytyy ottaa tämän täydellisen pääsiäisuhri, pääsiäiskaritsan veri. I know some of you on TV. Siellä on jokin siellä televisiossa. I know some of you on TV. Siellä televisiossa. Already begin to understand why I've come to Finland. Olette alkamassa ymmärtämään, miksi olen tullut Suomeen. Because you are starting to hear. Koska tulette kuulemaan nyt. About applying the blood. Kuinka sivellettä verta. To prepare for the midnight hour. Jotta voimme valmistautua keskiyön hetkeen. Hallelujah. Halleluja. The gospel of the blood has come back. The gospel of the blood and the cross. Jeesuksen veren ristin evankeliumi. He's right back here. On takaisin täällä. Yes, everybody sit down, please. Can we focus on this now? Voinko keskittyä tähän nyt? I am speaking to you. Puhun teille. I'm talking about the ones who are viewing. Heille katsojille. Listen to me, precious people. Kuunnelkaa minua kallisarvoisia. He said. Hän sanoo. That there is a way you must prepare for the midnight hour. Että on tapa, jolla sinun täytyy valmistautua keskiyön hetkeen. And it will involve slaughtering the perfect lamb. Slaughtering the perfect lamb of Passover at the midnight hour. Ja se sisällyttää täydellisen lampaan uhraamisen keskiyön hetkellä. He calls it the Passover lamb. Hän kutsuu sitä Jumalan pääsiäiskaritsaksi. Okay, before we move. Ennen kuin menemme eteenpäin. I want to move the next again. Haluan puhua seuraavasta. And go to Bible.
So we can start reading. But before we move, what do you see there? Mitä sinä näet täällä? The following is what you see. Tämä on seuraava, mitä sinä näet siellä. You see number one, a holy God. Näet numero yksi, pyhän Jumalan. Can we read now? Voimmeko lukea nyt? Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Kyllä. This is the true bread now. Tämä on sitä todellista leipää nyt. Can we begin from the book of Exodus 11, because there's something I want to pull from there, then I go to 12. I know our focus is 12. Voimmeko aloittaa nyt toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 11? Our focus is Exodus 12. Meidän fokusoidumme ja keskitymme sinne toisen Mooseksen kirjan 12. But I want to go to 11 first. Mutta haluan mennä lukuun 11 ensin. Because God loves this church. Koska seurakunta rakastaa tätä seurakuntaa. Revival is coming. Herätys tulee. Oh, because revival is coming. Koska herätys tulee. I don't want to leave anything out. En halua lähteä mitään ulos. So I want to go to 11. Joten haluan mennä lukuun 11. And bring something to you. Ja tuoda teille jotakin sieltä. And start the journey of Exodus 12, some few verses, then you will understand what the cloud of God is saying to the church today. Ja sitten menen tänne toiseen Mooseksen kirjan luku 12, jotta ymmärrätte, mitä Jumalan pilvi sanoo, puhuu seurakunnalle tänä päivänä. Halleluja. Halleluja. Exodus chapter 11, verses 4-7. Toinen Mooseksen kirja, luku 11, jake 4-7. Exodus chapter 11. Toinen Mooseksen kirja, luku 11. Verses 4-7. Jake 4-7. And I'll read for you slowly, bit by bit, you know. Ja luen eteenpäin hitaasti. So that I may explain everything the Lord wants to give you, right? Jotta voin selittää kaiken, mitä Herra haluaa puhua teille. I'm reading Exodus chapter 11, verse 4, he says. Luen toisen Mooseksen kirjan luvun 11, jake 4, se sanoo. So, where is it? Yes. So Moses, is it the right scripture? Yeah, yes, it is. It is the right scripture. Okay. Exodus 11, are we together? Olemmeko yhdessä? Toinen Mooseksen kirja luku 11. Are we reached there? Olemmeko päässeet sinne? Verses 4-7, I'm reading. Jakeet 4-7, luen nyt. He says. Hän sanoo. So Moses said, this is what the Lord says. About midnight, I will get through out Egypt. Ja Mooses sanoi, näin sanoo Herra, puoliyön aikana minä lähden kulkemaan kautta Egyptin maan. Meaning, when the midnight hour is struck, I will get through Egypt. Tarkoittaa, kun keskiyön hetki iskee, niin minä tulen kävelemään siellä Egyptissä. Every firstborn son in Egypt will die from the firstborn son of the king Pharaoh, who sits on the throne, to the firstborn son of the female slave who is working on a handmill, and all the firstborn of the cattle as well. Ja kaikki esikoiset Egyptin maassa kuolevat. Valtaistuimellansa istuvan Faaraan esikoisesta käsikiveä vääntävän orjattaren esikoiseen asti, ynnän kaikkien karjan esikoiset. When I read this, ja kun luin tämän, I trembled like this. Kapisin ja pelkäsin tällä tavoin. Can I describe something here? Voinko kuvailla täällä jotakin? He said this much. He said, hän sanoo, that when he looked at the condition of Egypt, että kun hän katsoi tämän Egyptin tilaa, and because our God is holy, ja koska meidän Jumalamme on pyhä, righteous, vanhuskas, perfect, täydellinen, listen to this now, kuunnelkaahan tätä nyt, when he looked at the sinful condition of Egypt, kun hän katsoi sitä Egyptin synnillistä tilaa, the judgment in heaven was already established. Niin taivaan tuomio oli jo perustettu. When he said, kun hän sanoi, the wages of sin equals to death. Että synnin palkka on yhtä suuri kuin kuolema. That was already established. Tämä oli jo perustettu. He already said that the wages of sin is death. Hän jo sanoi sen, että synnin palkka on kuolema. So whoever is in sin, you know that you can only get death as the wages. Joten kun tahansa on synnissä, tiedät, että synnin palkka tulee olemaan kuolema sinulle. That was already established in the courts, the chambers of justice of God in heaven. Ei, tämä oli perustettu sinne Jumalan tuomiosaleihin siellä taivaassa. But listen to this now. Joten kuunnelkaahan minua nyt. What amazes me is this. Mikä ihmetyttää minua on tämä. What made me tremble is this. Mikä sai rapisemaan pelkäämään on tämä. If when he said, kun hän sanoi, that he's coming to Egypt, että hän tulee Egyptiin, to kill all the firstborn, tappamaan kaikki ne esikoiset. And that's the part I tremble. And he said, tämä on se osa, miksi pelkäsi, ja hän sanoi, I will kill all
all the first men in Egypt. Tulen tappamaan kaikki esikoiset siellä Egyptissä. And when I killed them, he says. Ja kun minä tappan hän sanoi. Even the firstborn of the slaves. Niin tulen tappamaan jopa näiden orjien esikoiset. Up to the smallest slave, the one I'm with working, the smallest slave. Jopa niihin niin kuin pienimpiin esikoiset, jokaisen. Orjen esikoiset. So when I listened to that, kun minä kuuntelin tätä, when I read, I trembled. Kun luin tämän, niin panikoin. I said, Lord, sanon, Herra, why are you killing firstborn of the slave also? Because in Egypt, the slave was Israel. Miksi tapat kaikki nämä orjat, koska siellä Egyptissä oli myös israelilaisia orjia. That's why I trembled. Tästä syystä minä vapisin ja pelkäsin. But the slave was Israel. Mutta nämä orja oli myös israelilaisia. So I trembled, I said, why? Ja papi sinä sanoi, miksi? You should kill the firstborn of the king of the Egyptians. Sinä puhut tästä, sinä voisit tappaa myös ainoastaan kuninkaan ja egyptiläisten esikoiset. But I thank God for verse 7. Mutta kiitän Jumalaa jakeessa 7. So listen to me now. Joten kuunnelkaa minua nyt. In verse 7, then the Lord makes a distinction. Niin jakeessa 7 Jumala tekee erottelun. And I'll tell you using what he makes the distinction. Ja kerron, using what? Ja kerron, mitä hän käyttää tässä erottelun tekemisessä. The hour has come. Aika on tullut. For God to make his distinction. Että Jumala tekee erottelun. Using the blood. Käyttää verta. I cannot keep it anymore. En voi pitää tätä enempää. Let us read verse 7. Luetaan jakeen 7. Oh, wait, no, up to verse 5 first, right? Yeah, let me see where we are. We read up to which? We finished 6, right? Not yet. So I read 6 now. Nyt 6 and 7. There will be a loud wailing throughout Egypt, worse than there has ever been. Yeah, there has been or ever will be. Ja koko Egyptin maassa oleva kova valitus, joka kaltaista ei ole ollut eikä koskaan tule. Hän sanoo, että se huuto ja itku ja valitus, joka on tapahtunut, siellä on historiallinen, se ei koskaan ennen tapahtunut. Ja haluaisin toivon, että minulla on lopussa aikaa kuvailla, miksi tämä huuto oli niin historiallista. Let us first focus on this now. Mutta keskitytään ensin tähän. Verse 7 is the sweetest verse in the whole earth. Ja 7 maailman makein ja ihanin jae. Because verse 7 he says. Koska jakeessa 7 hän sanoo. No. Verse 6, are we finished 6? Olemme päässeet jäi 6 loppuun. Okay, 7 now. Ja 7 nyt. Okay, I read 7 then, I believe you. He says, then. No, can I read 6 please? Okay, read 7, thank you. No, luemme jakeessa 7. You say the following. Then they are to take. Okay, it is verse 6. Tämä on jäi 6 nyt. I need to read part of verse 6, please. Antakaa me lukea jae vähän osa kuudesta. And then read 7. Ja sitten menee 7. Listen to what he says here. Kuunnelkaa mitä hän sanoo täällä. I need to get verse 6. Yeah, you're right. There will be loud wailing throughout Egypt, worse than there has ever been or ever will be. Ja koko Egyptin maassa on oleva kova valitus, jonka kaltaista ei ole ollut eikä koskaan tule. But among the Israelites, not a dog will bark at any person or any animal. Mutta kenellekään israelilaiselle ei koirakaan ole muriseva, ei ihmiselle eikä eläimelle. Then you will know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Ja tulet tietämään, että Herra tekee erotuksen egyptiläisten ja Israelin välillä. So sit down, please. Now listen to me, everybody. Focus on me now. There is something I want to give you now. On jotain, mitä haluan antaa teille nyt. This is powerful. When I saw this, then it healed me. I became healed. Tämä voima, jossa tämä paransi minut, kun sanoin tämän. Those who are coming, can you sit closer to us? Kun te, jotka tulette, tulekaa tänne lähemmäs istumaan meidän kanssamme. Just love Jesus so much that you come front seat is yours. Tulkaa katsomaan Jeesus, joka on etupenkeille. With the baby, the front seat. Lapsen kanssa etupenkillä. Front seat is yours, my son, so that we may move on. Minun poikani. Sit in the front, they are all yours. Tämä on kaikki teille. I'm just a slave sent here to you, my son. Olen vain orja lähetettynä teille täällä. I'm just a slave. Olen vain orja. Like this.
Thank you so much. Kiitos. And there are more seats. That is it. Everybody sitting down and writing this. Kaikki istuvat alhaalla kirjoittavat tätä. Can I explain this to you? Voinko minä kuvailla tämän teille? This is what the Lord is saying. Tämä on se, mitä Herra sanoo. This scripture is powerful because tämä sananpaikka on voimallinen koska you see that the wages of sin is death. Sinä näet, että synnin palkka on kuolema. Number one. Numero yksi. Number two, what you see is this. Numero kaksi, mitä näet, on tämä. You see näet, that when Israel went and lived among Egyptians, että kun israelilaiset menivät ja asuivat egyptiläisten kanssa, Israel also fell to sin. Israel myös lankesi syntiin. And the wages of sin is what? Death. Ja mikä onkaan synnin palkka? Kuolema. But then, mutta sitten, when you go to verse 7, kun menet kesän 7, then you hear the Lord say, niin kuulet Herran sanovan, that however, että joka tapauksessa, in the process of bringing judgment, the wages of sin, että siinä prosessissa, kun tässä tuomio tuodaan, to Egypt, Egyptiin, you will see me distinguishing between Egypt and Israel. Niin hän tulee tekemään erotuksen Egyptin ja Israelin välillä. Why? Miksi? And how? Ja kuinka? Because koska you will hear the Lord now from today on saying, kuulet Herran tästä päivästä asti sanovan, that however for the Egyptians, että egyptiläisille, when the judgment is coming, kun tuomio tulee, yet for Israel, niin taas israelaisille, they shall take the blood, niin ne israelaiset tulevat ottamaan sen veren. And you hear the Lord using the blood, talking about the blood, to distinguish the two. Ja kuulet Herran puhua tästä verestä, ja sillä hän tekee erottelun näiden kahden välillä. This is the meaning of this. Tämä on se tarkoitus. He's saying, hän sanoo. He's saying the following. Hän sanoo seuraavaa. He's saying, hän sanoo, that strictly based on the blood, että ainoastaan perustuen vereen, he's able to distinguish Egypt and Israel. Hän pystyy tekemään erottelun egyptiläisten ja israelilaisten välillä. And he's saying, ja hän sanoo, that the wages of sin is death, että synnin palkka on kuolema. Then he's saying, sitten hän sanoo, that there must either be the death of a guilty sinner, että siellä tulee joko olla syyllisen syntisen kuolema, a guilty sinner, declare guilty, syyllisen syntisen kuolema, tai the death of an innocent substitute, tai viattoman sijaiskärsijän kuolema. Let me say it to TV. Annahan me sanoa tämän TVC. Right from that verse, tästä jakeesta, you hear that the visitation of the Godhead, God the Father, että kuulet, kun tämä Jumala, Isä Jumalan pilven vierailu, is telling Israel, kertoo Israelille, that the distinction will be like this, että erottelu tulee olemaan tällä tai tällainen, based on the blood, se perustuu vereen, because judgment has been said in the throne of God, koska siellä Jumalan valtaistumella on puhuttu jo tuomio, against sin, syntiä vastaan, but he's saying, mutta hän sanoo, that että joko tulee olemaan syyllisen syntisen kuolema, tai viattoman kärsijän sijaiskärsijän kuolema. Toisin sanoen hän sanoo, että kuolema tulee tapahtumaan. Eli kuolema tulee tulla tapahtumaan. Kaikki me kuolemme joku päivä. But this was judgment now. Mutta tämä oli tuomio. Come in front, precious people. There is a seat in front for you. Come to me in the name of Jesus. Tulkaa Jeesuksen nimessä tänne. And then you sit there. Täällä on paikka teille. Everybody, can you just focus on me, please? Focus on me. Focus on me is better. Focus on me. Let them sit. Just focus on me. Keskittykää minuun. Can you just focus on me instead of other things? Please, can you focus on me? Because of my time. I don't have my time. Now listen to me, precious people. Kuunnelkaahan kallisarvoiset ihmiset. What was the Lord saying here? Mitä Herra sanoo tässä? As we continue to read now to reveal more of the message that the Godhead is saying to the church today, kun menemme eteenpäin tähän sanomaan, mitä Isä Jumala tulee puhumaan seurakunnalle tänä päivänä. When he came to announce the midnight hour in Egypt for the Egypt, for Israel in Egypt. Kun hän tuli julistamaan keskiyön hetkeä tälle israelaiselle täällä Egyptissä. And then now, ja sitten nyt, this is what he said. Tämä on se, mitä hän sanoo. He said, hän sanoo, that either, että joko, the guilty person is going to die in Egypt. Se syyllinen syntinen tulee kuolemaan siellä Egyptissä.
or tai there is going to be the death of the innocent substitute. Tai tulee olemaan viattoman sijaiskärsijän kuolema. That is where the blood comes in. Ja tässä tulee se veri nyt mukaan. Listen to me very carefully. Kuunnelkaa minua tarkkaan. This is so powerful. Tämä on niin voimallista. Because now from that point on you see the following. Koska tästä pointista tulet näkemään seuraavan. You see how to prepare for the midnight hour. Tulet näkemään kuinka valmistautua keskiyön hetkeen. And you say. Ja hän sanoo. That for those who will believe in the blood. Että ne jotka uskovat vereen. Those who will trust in the blood. Ne jotka luottavat vereen. Those who will have faith in the blood. He, joilla on uskoa vereen. Those who, without wanting to know how is this thing working, they will just trust in the blood. Vaikka he eivät tiedä, miten nämä toimii, he vaan luottavat vereen. They will be delivered. Niin silloin he vapautetaan. That is the message that the visitation of the Godhead gave to Moses for Israel. Tämä on se sanoma, mitä Isä Jumalan pilvi puhui Moosekselle Israelissa. Israel was not delivered based on the moral excellence of Israel. No. Israel ei vapautettu sen tähden, että he olisivat jotenkin moraalisesti erittäin hyveellisiä. Ei. Israel was not delivered based on the righteousness of Israel, the holiness of Israel. No. Ei. They were in the same sin. They were singing the same poems, eating the same food, living the same life. Ei Israelia vapautettu heidän niin kuin hyveellisen elämäntyylinsä tähden. He lukivat samoja egyptiläisiä runoja, soivat samaa ruokaa egyptiläisten kanssa ja elivät samanlaista elämää kuin egyptiläiset. Yeah, that's so much that some of them did not want to live their life. Niin paljon, että tässä elämässä. So listen to me very carefully now. Joten kuunnelkaa minua hyvin tarkkaan. The blood. Se veri. It was strictly based on the blood. Se oli vain ainoastaan vereen nojautuvaa. Once we have understood that now. Kun olemme nyt ymmärtäneet tämän. We have understood. Me olemme ymmärtäneet. That based on the fact he said, get for me a perfect lamb without defect. Että anna minulle täydellinen karitsa ilman virhettä. You right away see the blueprint for deliverance of man. Niin ymmärrätkö sen alkuperäisen suunnitelman ihmiskunnan vapauttamiselle? You see the master plan. Näet sen masterisuunnitelman. You see the holiness of God. Näet Jumalan pyhyyden. You see the perfection, perfectness of God. Näet Jumalan täydellisyyden. And you see. Ja näet. That nobody else. Että ei kukaan muu. Who is a sinner. Kukaan syntinen. Can deliver a sinner. Voi vapauttaa toista syntistä. So let us now begin the journey of the message today. Joten aloitetaan tämän sanoman matka nyt tälle päivälle. Now let us go to Exodus chapter 12 and understand the message that the same cloud is now speaking to the church. Joten mennään toiseen Mooseksen kirjaan luku 12, jossa tämä sama pilvi puhuu seurakunnalle. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Exodus 12 verses 1 to 2. Eli toinen Mooseksen kirja luku 12 jakeet 1-2. Just focus on me. I know you like looking at the back. Don't look at the back, my son. Just focus on me. Keskittykää minuun. Get this because my days are too. And I'm only giving shots to a few hours and I will leave. Ottakaa I'm going to a big revival in Brazil. Very huge historic. Ottakaa tästä kiinni, koska minulla on vain muutama päivä täällä. Sitten menen Brasiliaan, jossa on valtava herätys. Joten tämä on nyt teidän historiallinen herätyksen hetki täällä tulla. Joten keskittykää minuun nyt. Exodus chapter 12. Toinen Mooseksen kirja luku 12. Jakeet 1-2. Can I read now? Voinko lukea nyt? Then he says. Ja hän sanoo. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is to be for you the first month of your year. Ja Herra puhui Moosekselle ja Aaronille Egyptin maassa sanoen, tämä kuukausi olkoon teillä kuukausista ensimmäinen, siitä aloittakaa vuoden kuukaudet. Focus on me now. Keskittykää minuun nyt. We can take three verses at a time, but let's begin by two. Me voimme ottaa kolme jaetta, mutta aloitetaan nyt tästä kahdesta. He said, hän sanoo,
that when the Godhead, when God came to deliver Israel, että kun Isä Jumala tuli vapauttamaan Israelin, same glory, rakkaus, Isä Jumala to deliver Israel, tuli vapauttamaan Israelin. This is what he said. Tämä on se, mitä hän sanoi. He looked at the condition of Israel. Hän katsoi Israelin tilaa. Then he decided. Ja sitten hän päätti. That if I'm going to deliver these people, että jos tulen vapauttamaan nämä ihmiset, I must make fundamental changes in their lives. Minun tulee tehdä perusteellisia muutoksia heidän elämässään. And the first thing he did, ja se ensimmäinen asia, mikä hän teki, was to give Israel a new calendar. Hän antoi Israelille uuden kalenterin. Can you imagine? Voitteko kuvitella? Let's say, sanotaan, this is now, this is not a good time to say what I want to say. Tämä nyt ei ole mahdollisimman paras hetki sanoa, mitä nyt sanon. But let us imagine it is October 15th. Mutta kuvitellaanpa, että tämä on nyt elokuun 15. päivä. October 15. Elokuun 15. päivä. Lokakuun 15. päivä. Mm-hmm. Okay. Then God comes to you. Niin sitten Herra tulee luoksi. For all your years. Kaikkien niin kuin vuosien jälkeen. You have lived knowing now is October 15. Tiedät, että nyt on 15. lokakuuta. Then the Lord comes to you. Sitten Herra tulee luoksi. And says to you. Ja sanoo sinulle. If the leaf is October 15, eli lokakuun 15. päivää, for you, niin sinulle, this is like your first month, tämä tuleekin olemaan sinun ensimmäinen kuukautesi, for you, sinulle, not for them. Ei heille. Can you imagine how shocking that was? Voitko kuvitella, kuinka shokeraava tämä oli? Because you have tuned your life to another calendar. Koska sinä olet niin kuin nyt muuttanut sinun elämäsi vähän toisenlaiseen kalenteriin. When it's coming to you. Ja se on sinulle. And he said, forget it, for you this is January 1. Ja sitten hän sanoi, että unohda se vanha kalenteri, koska nyt tämä on sinulle ensimmäinen tammikuuta. But this is October 15. Mutta tämähän on lokakuun 15. Did you understand what this did to the life of Israel? Ymmärrätkö, mitä tämä tarkoitti israelaisille? He said, don't worry about the rest, don't worry about them. Hän sanoi, älkää huolistiko niistä muista, älkää välttäkö toista muista ollenkaan. He said, for you. Koska hän sanoi, että sinulle, teille. It is going to be your first month. Tämä tulee olemaan ensimmäinen kuukautesi. So the Lord gave Israel a new calendar. Joten Herra antoi Israelille uuden kalenterin. When God the Father, jossa Isä Jumala, decided to come and deliver Israel. Päätti tulla ja vapauttamaan Israelin. The first thing he did, se ensimmäinen asia, jonka hän teki, is to give Israel a new calendar. Hän antoi Israelille uuden kalenterin. And if you follow that calendar, we're going to see. Ja jos tulet seuraamaan tätä kalenteria, that calendar, niin tämä kalenteri, revolves around the Passover sacrifice. Se pyörii siellä already beginning to understand why I am standing before you today. Nyt olet edessäni tänä päivänä. You've been hungry for some time. Olette oikein nälkäisiä jonkin aikaa. And I can say that now he has unleashed me to come. Ja nyt hän on vapauttanut minut tulemaan. And I've seen revival coming to this land. Ja olen nähnyt herätyksen tulevan tänä maahan. So you rather begin getting used. Joten sinun täytyy nyt tottua. To eating this kind of strong food. Syömään tämmöistä kypsää, vahvaa ruokaa. Because he said, koska hän sanoo, that when he gave Israel a new calendar, että kun hän toi Israelille uuden kalenterin, that calendar, niin tämä kalenteri, he told them the first month is this one here. Hän sanoi, että ensimmäinen kuukausi tulee olemaan tämä kuukausi tässä. That calendar, tämä kalenteri, was synonymous, oli samanlainen, was resembling equal, oli samanlainen, it reflected. Se oli ainoastaan peilikuva. It reflected. Samanlainen heijastus. The new life. Sitä uudesta elämästä. The new beginning. Uudesta alusta. That Israel was going to go through. Minkä Israel olisi menemään läpi nyt. It reflected. Se heijasti. The new revival. Sitä uutta herätystä. And worship. Liittyen ylistykseen. That Israel was going to start having. Minkä Israel oli alkamassa saamaan. And that calendar in the Bible. Ja tämä kalenteri Raamatussa. In the Bible they use the Hebrew name. Siellä Raamatussa he käyttävät tämmöistä hebrealaista nimeä. For that first month. Tälle ensimmäiselle kuukaudelle. They said. He sanovat. The month
over thee. He sanovat, abid kuukausi. Hallelujah. Hallelujah. Okay, listen to me now. Kuunnelkaa minua nyt. When he says the month of Aviv, kun hän sanoo abid kuukausi, it's amazing to me. Se on ihmeellistä minulle. Because when you look into that calendar, kun katsot tähän kalenteriin, you find that that calendar actually began. Niin huomaat, että tämä kalenteri itse asiassa alkoi. Around this time. Tähän aikaan. That's why I was saying this not was not the right time for me to say it because that calendar began in springtime. Koska tämä kalenteri alkoi kevät aikaan. And that's why. Ja tästä syystä. The Israelites said. Israeliset sanoivat. The Lord did not remove us from Egypt when it was too cold. Herra ei vapauttanut meitä Israelista Egyptistä kun oli liian kylmää. Neither too hot. Tai liian kuumaa. So when you look at the Hebrew meaning of the word Aviv, we're going to read right now. Eli kun katsotte hebrealaisen nimeä Aviv, mitä se tarkoittaa, tulemme lukemaan nyt. The month of Aviv. Is Aviv kuukausi. It talks about. Se puhuu. The springtime. Kevät ajasta. When the winter is over, kun talvi on ohi, and when you look at the new flowers that are beginning to blossom, ja kun katsot ne uusia kukkasia, jotka alkavat kukoistamaan, you see the sprouting. In fact, some the ancient Hebrew said the corn head, the maize start to give a head. Niin näet, että kun tässä on ihan kuin nämä maissin tähkät puhkeavat kukalle, alkavat antamaan tähkänsä, tähkäpäät. So he gave them a new calendar that was synonymous with the new growth they were going to have. Joten hän antoi heille uuden kalenterin, joka oli samanlainen liittyen tähän uuteen kasvuun, jota he tulivat saamaan, näkemään ja saamaan, todistamaan. The new sprouting they were going to have. Se uusi kukoistus, joka he tulisivat saamaan. The new blossoming that was going to happen. Se uusi kukoistus, joka tulisi. The new revival that would happen. Se uusi herätys, joka tulisi. In fact, Tel Aviv comes from that. Tel Aviv, yes, Tel Aviv tulee tästä. Aviva is the female, but is the name, you know, feminine. But Tel Aviv means building a new city on the ruins of the old. The ancient civilization. Tel Aviv tarkoittaa tällaista uuden kaupungin rakentamista niin vanhan murtuneen päälle. Building the new on the ruins, renaissance, restoration, revival. Herätystä rakentamaan, niin kuin uutta rakennetaan vanhan päälle. Can we now read it so you understand it well? Voimmeko nyt lukea, että ymmärrät tämän hyvin? Hallelujah. Hallelujah. So the Lord first of all gave them a new calendar. Eli Herra itse antoi heille uuden kalenterin. And that calendar is amazing to me. Ja tämä kalenteri on ihmeellistä minulle. It rotates around the sacrifice of the Passover lamb. Se pyörii sen pääsiäisuhrin ympärillä. Meaning, tarkoittaen, from that day on, että tästä päivästä saakka all their lives, kaikki heidän elämänsä are going to rotate around the sacrifice of the Passover lamb. Tulee pyörimään sen pääsiäisuhrin ympärillä. Hallelujah. Hallelujah. So slowly by slowly you understand what the Lord is saying here. Hitaasti eteenpäin, että ymmärrän, mitä Herra puhuu tässä. Can we move to the next one, please? Voimmeko mennä eteenpäin, pyydän? The verse 3 and 4, right? Jakeet 3 ja 4, eikö? Verse 3 and 4, he says. Jakeet 3 ja 4, hän sanoo. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. Puhukaa koko Israelin kansalle ja sanokaa, tämän kuun 10. päivänä ottakoon kukin perheen isäntä itselleen karitsan, yhden karitsan, joka perhuttaa kohti. Denmark, I know your day is coming. Don't interrupt Finland, please. Please don't disturb Finland. I know you come from Copenhagen. This is for Finland today. Don't disturb them. Just sit down with your children, be quiet, that this nation may be visited, please. This day belongs to Finland. Tämä päivä kuuluu Suomelle. Oh yes, this is about the Finnish nation. Tämä on Suomen kansakunnalle. That's why he sent me. Tästä syystä hän lähetti minut tänne. Please, just sit down with your children, you're welcome. Give them drink slowly, let this nation receive this. There is a revival that the Lord wants to bring. Eli pyydän istukaa rauhassa lasten kanssa. Herra haluaa tuoda tähän kansakuntaan herätykseen, joka tulossa tänne. Verse 3 is powerful, he says. Ja 6:3 on voimallinen, hän sanoo. That in that calendar that God gave them,
että tämä tässä kalenterissa, jonka Jumala antoi heille. The Lord is telling them to count 10 days, 1, 2, 3, up to day 10. Jumala sanoo heille, että laskekaa 10 päivä, 1, 2, 3, aina 10 päivään saakka. And he said, ja hän sanoo, when day 10 reaches, että kun päivä 10 tulee, every single household, että joka ikinen perhekunta, each man must go now and choose a lamb. Jokaisen tulee mennä ja valita lammas karitsa. And he says, choose one for his household. Ja hän sanoi, että valitkaa yksi jokaista perhekuntaa kohden. Let us read verse 4 and you see the tremendous message the Lord is speaking to the church. Ja luetaan se jae 4 ja katsotaan, mitä valtava Herra puhuu tämän päivän seurakunnalle. In Finland. Suomessa. Let us read verse 4. Luetaan jae 4. Look at what he says in verse 4. Katsokaa, mitä hän sanoi jakeessa 4. In verse 4 he says, jakeessa 4 hän sanoo, if any household is too small for one lamb, they must share one with their nearest neighbor, having taken into account the number of people there, you are to determine the amount of lamb in accordance with what each person will eat. Mutta jos perhe on liian pieni koko karitsaa syömään, niin ottakoon lähimmäisen naapurinsa kanssa yhteisen karitsan henkilöluvun mukaan. Karitsaa kohti laskekaa niin monta, että voivat sen syödä. Let me explain this. This is important. Antakaa minä selitän tämän. Tämä on tärkeää. You see, the Lord comes. Näet, että Herra tulee. And the first thing he gives a new calendar. Ja se ensimmäinen asia, mitä hän antaa, on uusi kalenteri. And we have seen that that calendar, the first month is called the month of Aviv. Ja olemme nähneet, että tästä kalenterista ensimmäinen kuukausi on tämä Abib-kuukausi. We are going to read Exodus 13 verse 4. Don't worry, that's where he mentions it. Luemme toinen Mooseksen kirja 13 myöhemmin. But listen to this. Ja 4, kuunnelkaa tätä. When he gives them the new calendar, kun hän antoi heille uuden kalenterin, then he tells them to count 10 days. Niin hän sanoi, että laskekaa 10 päivää. Listen to this very carefully. This is the message to Finland, the church. Kuunnelkaa hyvin tarkkaan. Tämä on sanoma Suomelle seurakunnalle. He said, count 10 days. Laskekaa 10 päivää. And when you count 10 days, ja kun olette laskeneet 10 päivää, when the 10th day arrives, että kun tämä 10. päivä alkaa, each man is to go and choose a lamb. Niin jokaisen tulee mennä ja valita karitsa. We are going to look later when he says without defect, but just a lamb for now, eh? Myöhemmin katsomme sitä ilman virhettä kohtaan, mutta nyt puhumme tästä karitsasta. Each man is to go and choose a lamb for his family. Jokaisen miehen tulee mennä ja valita karitsa hänen perhekuntaansa varten. And he says, ja hän sanoo, if the family, the household, että jos tämä perhekunta is too small for whole lamb, on liian pieni kokonaiselle karitsalle, they must share, heidän tulee jakaa se with the nearest neighbor, lähimmän naapurinsa kanssa. And he says, ja hän sanoo, having taken into account how many people are there and how much they eat. Eli niin paljon täytyy ottaa punnita, kuinka monta ihmistä siellä on ja kuinka paljon he tulevat syömään. Wow! Wow! Now, nyt, he's going to use a lamb, hän tulee käyttämään karitsaa, to deliver Israel from Egypt, vapauttamaan Israelin Egyptistä. But now, mutta nyt, when I look at that scripture, kun katsoo tätä saman paikkaa, and I went through the whole Bible, ja menin läpi koko Raamatun, I never heard Jehovah. En ikinä kuullut Jehovan. Again, let me repeat this. Aina mä toistan tämän. When I read the scripture, kun luin tämän jakeen, that if the lamb, if the family is too small for a whole lamb, että jos tämä perhe on liian pieni kokonaiselle karitsalle, then let them share with their nearest neighbor. Niin annetaan heidän jakaa sen lähimmän naapurinsa kanssa. When I read the scripture, kun luin tämän jakeen, then I began to search the Bible. Niin sitten aloin tutkimaan Raamattua. Because I wanted to understand what is he saying to the church now. Koska halusin tietää, mitä hän puhuu seurakunnalle tässä hetkessä. I never ever found anywhere in the Bible. En ikinä löytänyt mistään Raamatusta. The Lord will say, but however, joka tapauksessa, if the lamb is too small, että jos karitsa on liian pieni, hallelujah, let me repeat this, aina toistan tämän, let me repeat this, tämä on tärkeä, toistan tämän. He says, hän sanoo, however, kuitenkin, if the household is too small for whole lamb, että jos perhekunta on liian pieni kokonaiselle karitsalle. But I searched the whole Bible. Mutta tutkin koko Raamatun. I have never found.
En ole koskaan löytänyt. Where you say? Mistä hän sanoisi? However, kuitenkin. If the lamp is too small, look for a second lamp. Että jos karitsa on liian pieni, niin etsi toinen karitsa. Että se luopumus, that I see in Finland, jonka minä näin Suomessa, it is false. Se on vääryyttä. It is not true. Se ei ole totuutta. Because you say, ja sanoo, that the Passover lamb of God, että se Jumalan pääsiäiskaritsa, is always more than sufficient. On aina enemmän kuin riittävä. To save everybody. Hän ei ole koskaan sanonut, that if the lamp is too small, että jos karitsa on liian pieni, niin mene etsimään toinen lammas. I found that out. Minä löysin tämän. And I understood, ja minä ymmärsin, that this apostasy in Finland here, että tämä luopumus Suomessa is not true. Ei ole. This homosexuality you see in the church, homosexuality. Näette homoseksuaalisuuden seurakunnassa. This nudity you see the women walking naked in the church. Näette naisen kävelevän alasti seurakunnassa. This business of seeing Christians drinking alcohol. Näette, että kristityt juovat alkoholia. These abortions you see in the church. Näette abortteja seurakunnassa. This gospel of modernism and liberalism you see in the church. Näette seurakunnassa modernismin ja liberalismin evankeliumi. Nämä ovat vääriä asioita, koska why is the church in Finland? Kun seurakunta Suomessa saying, sanoo, that Lord, että Herra, look, we are born again, katsokaa, me olemme uudesti syntyneitä, and we are partaken of the lamb, ja olemme ottaneet osaa tästä lampaasta, but look, mutta katso, the lamb is not sufficient to deliver me. Tämä karitsa ei ole riittävä vapauttanut minut. Miksi? Why is the church? Miksi se on the Lord? Sano se Herralle. That look, I am born again. Että katso, olen uudesti syntynyt. This is the message that's going to bring restoration in this church. Tämä on se sanoma, joka tuo uudistuksen seurakuntaan. That is why I come. Ja tämä syystä minä tulen. My son, that's why I come here. Poikani, tästä syystä minä tulen. Because there has to be an end. Koska täytyy olla uusi alku. Hän sanoo, that the sexual immorality you see in the church, että se seksuaalinen moraalittomuus, joka näet seurakunnassa, is totally uncalled for. Niin se ei ole oikein. Hän sanoo, that the decay that you see in the church, the decay, the rot, että se rappio, joka näet seurakunnassa, it is not acceptable to God. Sitä ei Jumala ei hyväksy sitä. Because he says, koska hän sanoo, the perfect että se täydellinen Jumalan pääsiäisuhri is always more than sufficient, on aina enemmän kuin riittävä, to save all people, pelastamaan kaikki ihmiset. Because he said, koska hän sanoo, that the household, että se perhekunta, the nation, se kansakunta, the continent of Europe, Euroopan Eurooppa, may be too small for the lamb, olisi liian pieni karitsaa varten. However, kuitenkin, if the nation is too small for the lamb, jos kansakunta on liian pieni karitsaa varten, please share it with Sweden and where and Denmark and all over. Mutta kun katson seurakuntaa Suomessa, I am shocked. Olen shokissa. Because I wonder. Koska ihmettelen. But where is the blood of Jesus? Että missä on Jeesuksen veri? The church is dead. Seurakunta on kuollut. Everybody has no feeling. Kenelläkään ei ole tunteita. Just quiet. You know nothing. No revival. Ei, I'm shocked by this. I know the Finnish people are quiet people. Tiedän, että suomalaiset ovat hiljaisia ihmisiä. I once worked with a Finnish man, he's a doctor here, who comes from Turku. Minä kerran työskentelin sen tämmöisen tohtorin kanssa, joka tuli Turusta tämmöisen miehen kanssa. In Israel. Israelissa. And I know Finnish people are so quiet, sometimes if you don't talk to him, you can go for a month. Elikkä tiedän, että suomalaiset ovat hyvin hiljaisia ihmisiä. Jos et puhu heille, näin voi olla hiljaista koko kuukauden
Just sometimes you often say, do you have feelings? Are you feeling something? Sometimes you often wonder whether he feels things or not. Joskus sinä ihmettelet, onko heillä tunteita, tuntevatko he asioita vai ei, kun he ovat niin hiljaisia. It's alright, I understand, it's a cold place, I understand. That's your culture, I understand. Minä ymmärrän tämän teidän kulttuurinne, kyllä minä ymmärrän tähän, tämähän on teidän osa kulttuurianne. But the Lord is saying, mutta Herra sanoo, that these are the days of revival in the church. Nyt te voitte vastaanottaa herätyksenne. Because the Messiah is coming. Koska Messias on tulossa. So the first message I bring to you. Joten se ensimmäinen sanoma, jonka tuon teille. Is this. On tämä. That the cloud of God I prophesied. Että se Jumalan pilvi, jonka profetoin. And the Lord came. Ja tämä Herra tuli. Tabernacled in the church. Ja hän tabernakkeloitui seurakuntaan. The first thing is telling the church. Niin se ensimmäinen asia, jonka hän sanoo seurakunnalle. Hän johtaa seurakuntaa maailmanlaajuisesti. Look at this now. Katsokaa hän tähän. He's pointing the church. Hän osoittaa seurakuntaan. To the perfect Passover Lamb of God. Hän osoittaa seurakunnan sen Jumalan täydellisen pääsiäisen uhrin kaitsan. Then you say. Kun hän sanoo. That the blood of that Lamb. Että tämän kaitsan peri. He said that Lamb. Että tämä kaitsa. That Lamb is more than sufficient to save every human being on the earth. Että tämä kaitsa ei tule riittävän vapauttamaan kaikki ihmiset maailmassa. But when you look at the church in Finland. Mutta kun katsot seurakuntaa Suomessa. Those of you watching me on TV. Te, jotka katsovat TV:n kautta. How awesome a message. Kuinka valtava sanoma. That finally the Lord has come to bring the truth to the fallen church. Että vihdoinkin Jumala on tullut puhumaan totuutta luopuneelle seurakunnalle. He removed the darkness that is in the church in Finland. Ja vapauttamaan ja poistamaan sen pimeyden, joka on seurakunnassa Suomessa. And he said, ja hän sanoo, that God the Father, että Isä Jumala, has come to remind the church, on tullut muistuttamaan seurakuntaa, about the Lamb of God, Jumalan karitsasta, that died at Calvary, joka kuoli Golgatan ristillä. And he said, ja hän sanoo, he is more than sufficient, että se on enemmän kuin riittävä, to deliver Finland vapauttamaan Suomen from all sin, 100%. Kaikesta synnistä, 100% sin. 100%. Meaning, tarkoittaa, you can start counting all the sins. Voit ruveta laskemaan syntejä. You can say sin number one. Voit sanoa synti numero yksi. He is more than able to deliver. Hän on enemmän voimallisempi kuin hän on voimallinen vapauttamaan. Sin number two, let's say abortion or whatever it is. Numero kaksi, abortti tai mikä tahansa. I said that one is nothing. I cleaned it at Calvary. Ja hän sanoi, että tämä ei ole mitään. Minä puhdistin sen Golgatalla. Sin number three, to wear short clothes, clothes that show your body, such that you look like the people unbelievers in the streets. Numero kolme synti, sinä puhut pukeudut moraalittomiin vaatteisiin seurakunnassa, aivan kuten kadulla olevat ihmiset. To dress as if you are not yet born again. Pukeudut kuinka, aivan kuin et olisi edes uudesti syntynyt. He said, hän sanoo, that's what Jesus finished on the cross. Mutta tämähän Jeesus lunasti ristillä. So the question then becomes, joten kysymys kuuluu, what is this that is disturbing the church in Finland? Että mikä tämä on, joka häiritsee nyt seurakuntaa Suomessa? That she cannot receive revival because she's still caught up and blended and mixed up with some things of the world. Että hän ei voi vastaanottaa herätystään, koska hän on vieläkin sekoittanut maailman syntien kanssa. And yet she's worshiping the holy, perfect God of Israel. Ja hän ylistää Israelin pyhää Jumalaa. Did you understand what the Lord is saying? Ymmärrätkö, mitä Herra sanoo? He said, repentance must come. Hän sanoi, että herätyksen tulee tulla nyt. Because koska Jesus will never ever go to the cross again, never. Jeesus ei koskaan tule menemään takaisin Golgatalle uudestaan. Koskaan. Can I read? I don't, you know, I like to preach it like this, but I have some points I wrote down for you. I don't want to miss them. Can I read them for you? Voinko lukea jotain pointteja teille nyt tässä? En halua missata niitä. I don't want you to miss anything, so when the revival comes, you have every equipment, you're equipped. Eli en halua missata mitään, kun herätys tulee, teillä on kaikki varusteet tätä herätystä varten. Because he says, koska hän sanoo, hey, kuitenkin,
if the household is too small for whole lamb, että jos tämä perhekunta on liian pieni kokonaiselle lampaalle, share it with your neighbors. Niin jakakaa sen naapureiden kanssa. And he says, hän sanoo, taking into account how many people are there. Laskekaa kuinka monta on ihmistä on siellä. And how many they eat. Ja kuinka paljon he sitten syövät. Meaning, tarkoittain, every person must personally partake of the land. Että joka ikisen täytyy henkilökohtaisesti ottaa osaa tuohon kahvitsaan. Että he voivat pelastua. And I'm going to read the scripture here. Nyt luen sanan paikan täällä. But there is a song on TV. I want to say this song. This is 1 minute for you. Haluan laulaa tämän laulun teille TV:ssä. 1 minuutti. There is a song in English. I'm sure in your language you have it. You can translate it. Olen varma, että teidän suomen maassa teillä on tämä sama laulu. Voimme kääntää tämän. That says, joka sanoo, call upon the name of the Lord, kutsukaa Jumalan nimeen, ja hän pelastaa. Call upon the name of the Lord, kutsukaa Jumalan nimeen, ja hän pelastaa. Tämä on se, mitä Jumala sanoo täällä. He said, hän sanoo, taking into account how many people are there. Että laskekaa kuinka monta ihmistä on siellä. Ottakaa heidät huomioon. And how much lamb each person will eat. Ja kuinka paljon jokainen henkilö tulee syömään tätä lammasta. When I read the scripture, kun luin tämän jakeen, I understood what God is saying to the church. Niin minä ymmärsin, mitä Jumala sanoo seurakunnalle. Same God of Israel. Sama Israelin Jumala. Same cloud of glory. Sama kirkkauden pilvi. Same mission. Sama missio.